Meidän perhe. Hei! Minun nimeni on Aleksi Korpela. Olen kotoisin Jyväskylästä ja haluan kertoa teille vähän perheestäni. Minulla on vaimo ja 4 lasta. 2 poikaa ja 2 tyttöä. Vaimoni nimi on Laura Korpela. Hän on 40-vuotias ja työskentelee sairaanhoitajana. Laura on hyvin ystävällinen ja rauhallinen. Vapaa-ajallaan hän harrastaa joogaa ja lukee paljon rikoskirjallisuutta. Vanhin poikamme, Eero, 17 vuotta. Eero opiskelee lukiossa ja pelaa jalkapalloa paikallisessa seurassa. Hän rakastaa urheilua ja haluaa ehkä tulevaisuudessa fysioterapeutiksi. Hän on myös vähän someaddikti. Hän tekee hauskoja videoita TikTokkiin. Toinen poikamme, Onni, 14 vuotta. Onni on perheen taiteilija. Hän tykkää piirtää, pelata shakkia ja rakentaa legoja. Hän ei ole kovin kiinnostunut urheilusta, mutta hän lukee paljon fantasiakirjoja ja katsoo elokuvia koko ajan. Vanhempi tytär, Aino, 12-vuotias. Aino harrastaa uimista ja on tosi kilpailuhenkinen. Hän rakastaa myös korealaista pop-musiikkia ja viettää aikaa somessa kuunnellen musiikkia ja katsellen videoita. Aino on hyvin sosiaalinen ja hänellä on paljon ystäviä. Nuorin tytär, Lumi, 8 vuotta. Lumi on iloinen ja energinen. Hän käy peruskoulun toisella luokalla. Hän pitää eläimistä, erityisesti koirista, ja haluaisi joskus oman koiran. Lumi tykkää viettää aikaa perheen kanssa ja katsoa animaatioita. Perheemme arki. Meidän perhe rakastaa viettää aikaa yhdessä. Käymme usein viikonloppuisin elokuvissa tai teemme pitkiä kävelylenkkejä luonnossa. Iltaisin pelaamme lautapelejä tai katsomme sarjoja. Joskus pidämme teknologia-iltoja, jolloin jokainen saa olla puhelimella tai tietokoneella rauhassa. Olemme erilaisia, mutta yhdessä muodostamme lämpimän, hauskan ja hieman hullunkurisen perheen. Meidän perhe. Nuestra familia. Ahora veamos el vocabulario de este texto, pero antes de continuar te quiero invitar a que te suscribas, me regales un like y me dejes tu comentario. Gracias. Perhe. Familia. Minun nimeni on. Mi nombre es. Vaimo. Esposa. Aviomies. Esposo. Mies. Hombre. Lapset. Hijos. Poika. Chico o hijo. Tyttö. Chica o hija. Vanhin. El mayor. Nuorin. El menor. Tytär. Hija. Äiti. Madre. Isä. Padre. Estas 2 palabras no están en el texto, pero es para que ustedes sepan cómo se dice madre, padre. Sairaanhoitaja. Enfermera. Opiskelija. Estudiante. Fysioterapeutti. Fisioterapeuta. Opiskella. Estudiar. Pelata. Jugar. Harrastaa. Practicar como hobby. Lukea. Leer. Piirtää. Dibujar. Rakentaa. Construir. Kuluttaa aikaa. Pasar tiempo. Katsoa elokuvia. Ver películas. Kuunnella musiikkia. Escuchar música. Käydä elokuvissa. Ir al cine. Tehdä kävelylenkkejä. Hacer caminatas. Pelata lautapelejä. Jugar juegos de mesa. Lukio. Bachillerato. Peruskoulu. Escuela primaria. Luokka. Clase o curso. Jalkapallo.
fútbol, jooga, yoga, uinti, natación, urheilu, deporte, fantasia, fantasía, rikoskirjallisuus, literatura policíaca, some, redes sociales, video, video, K-pop, pop coreano, animaatio, dibujo animado, ystävällinen, amable, rauhallinen, tranquilo, iloinen, alegre, energinen, energético, kilpailuhenkinen, competitivo, sosiaalinen, sociable, hullunkurinen, un poco loco, excéntrico, luonto, naturaleza, kaupunki, ciudad, Jyväskylä, ciudad de Finlandia, puhelin, teléfono, tietokone, ordenador, computadora, someaddikti, adicto a redes sociales, perheemme arki, la vida cotidiana de nuestra familia.